Jos tullaan yin-joogatunnille. Tehdään tänään selän hyvinvoinnin kannalta erilaisia eri suuntiin. Selällä vähän venytystä eteen taivutusta, taakse taivutusta, kylkien sivutaivutusta ja kiertoja. Ja toivottavasti ehditään myös takareidet, etureidet käydä läpi. Eli selän hyvinvointihan on hyvin monesta asiasta kiinni. Ja sen takia kaikki ne suunnat on omalla tavallaan tärkeitä. Hengitellään ensin vähän. Asettaudutaan tähän harjoitukseen. Sä voit olla selinmakuulla tai istua, mikä tuntuu nyt mukavammalta. Eri tavalla tietenkin se hengityksen tuottama liike täällä kehossa tuntuu selinmakuulla ja istuen. Voit sulkea silmät. Ja aikaa tuntea sun keho. Hartioissa jännityksiä. Kasvojen alue. Ja päästät sieltä poskista ehkä rennommaksi. Jos olet selinmakuulla, tunnet sen koko kehon, miten se antautuu alustan kannateltavaksi tai istuma-asennossa. Tunnet istuinluut. Niiden juurtua sinne kohti maata. Ja vähitellen lähdetään hengittämään vähän pidempää hengitystä nenän kautta sisään ja ulos. Pidennät sillä sopivasti, ei liian pitkäksi vielä tarvitse pakottaa. Vähän pidempi hengitysrytmi kuin sun luontainen hengitys, johon ei tule kiinnitettyä huomiota ja joka saattaa olla aika sellaista pinnallista ja lyhyttä. Ja muutama vähän pidempi sisään- ja uloshengitys saattaa auttaa ikään kuin mieltä vähän rauhoittumaan. Ja sitten jos vielä tunnet sen ilman oikein siellä sisähengityksellä sierainten sisäpuolella. Keskität ajatukset vain ja ainoastaan hengittämiseen. Se auttaa vielä mielen hiljentämiseen pikkuhiljaa. Joskus myös uloshengittäminen suun kautta voi tuntua hyvältä ajatukselta, että saa ikään kuin siinä kun suu on vähän auki, niin saa rentoutettua poskia ja huulia ehkä vielä helpommin. Voi päästä sellaisen tyyppisen. Joko ääneen voit ihan, jos tuntuu mahdolliselta sanoa sen ääneenkin tai sitten hiljaa mielessä. Pieni huokaus ulos.
Ja voit vielä koittaa vähän pidentää uloshengitystä, että se olisi vähän pidempikin kuin sisäänhengitys. Pidättelet sitä. Se tulee sieltä. Ilma purkautuu hitaasti ja uloshengityksen lopuksi pidät pienen tauon ennen kuin alat uuden sisäänhengityksen. Kuulostelet sitä pysähtynyttä olotilaa sen uloshengityksen jälkeen, missä ikään kuin ei tapahdu enää yhtään mitään. Mutta älä pidätä liian pitkään. Siellä tuntuu tukalalta. Anna sisäänhengityksen alkaa taas sopivassa kohtaa. Kiinnitä hetken, jos aikaa on huomiota vielä sinne alavatsaan. Voit tuoda kämmenet alavatsan päälle. Ja tunne, miten se vatsa rentoutuu kämmeniä vasten. Niin, että se pääsee pullistumaan sisäänhengityksellä. Hengitykseen se itsekseen vähän tiivistyy sisäänpäin. Hengitä ihan sinne alavatsaan asti. Ehkä nyt pidennät vähän vielä lisää sisäänhengitystä. Keuhkot ehtii täyttyä ja se pallea ehtii painoa sinne alaspäin, työntää vatsaa, että se pullistuu. Jos haluat, voit jatkaa vielä sitä pitkää uloshengitystä, pientä taukoa, tai voit jättää sen tauon pois ja keskittyä enemmän nyt siihen sisäänhengitykseen ja vatsan rentona annat sen pullistua. Kämmenien lämpö siinä vatsan päällä. Niitä vähän rentouttaa lisää vatsan lihaksia, mutta myös niitä ja sisäelimiä, joita siellä kämmenten alla on. Myös se hengityksen liike tekee hyvää meidän suolistolle ja siellä on ja munuaiset tällä selän puolella. Ne niitä kaikkia ympäröi. Ja sama kalvo rakenne, jota me yin-joogassakin pyritään sitten venyttämään ja nesteyttämään. Ja ihan se hengityksen pieni liike tekee hyvää sinne. Ja ne kalvot tai ne elimet tavallaan niin pääsee vähän liikehtimään suhteessa toisiinsa, kun se vatsa liikkuu. Ne ei niin kuin jumita paikoillaan. Ja sitten voit vielä hetken siirtää kädet tänne vähän ylemmäs kylkiin. Ja tunnustella, miten sisäänhengitys laajentaa kylkiä sivusuunnassa. Hengitys tiivistää sisäänpäin siellä kämmenten alla. Ja nyt kaikki kylkilihasten välissä olevat pienetkin lihakset saa liikettä. Ne kylkiluut liikkuu sen laajentumisen ja supistumisen mukana.
ja hengityksen kapasiteetti laajenee. Eli pienetkin lihakset, että ne ei käy, jos siellä on kireenä jumissa. Totta kai ne voi olla vähän kireet, jos ne on paljon käyttämättä, jos hengitys on aina sellaista hyvin lyhyttä ja kevyttä enemmän täällä vaan keuhkojen yläosassa. Sen takia tekee hyvää aina välillä keskittyä siihen, oikein laajentaa niitä, hengittää keuhkoja täyteen ja niille kylkiluiden välissä oleville pienille lihaksille liikettä. Hyvä, ja siirrä vielä sitten lopuksi kämmenet taas tänne sydämen alueen päälle. Rintalastan keskelle. Ihan kevyesti painaa. Joko yksi käsi tai kaksi kättä päällekkäin. Ja tunne nyt se hengitys rintalastan alla. Pieni kohoaminen sisähengityksellä. Kämmenten lämpö, anna sen pehmentää sun sydäntä. Pentata vielä kasvot ja hartiat. Hyvä. Nyt voit sitten laskea kädet takaisin vartalon vierelle tai jos istut sinne polvien päälle. Ja jos olit istuma-asennossa, niin lähdet sieltä siirtymään selinmakuulle. Jos olit jo selinmakuulla, niin jäät sinne. Näin on pienen hetken. Jos olit istunut istunnossa, niin sieltä vapautuu nyt ne polvien koukistus, lonkon koukistus. Pienen hetken tunnustelet sitä mahdollista virtauksen tunnetta. Ja lähdetään tekemään pieniä liikkeitä, vetreytetään lonkkia ja takareisiä ennen ensimmäistä pidempää yin-asentoa, niin tehdään vähän tuulilasin pyyhkimisliikettä tai kaislat tuulessa. Laitat polvet koukkuun, jalkapohjat lattiaan, ota aika liveä asento, vähän lantio leveämpi, kädet tulee sivulle. T-asentoon tai kaktusasentoon. Annat rintakehän aueta, hartioiden olla rentona. Sitten lähdet hitaasti kääntelemään polvia puolelta toiselle. Ensin aika pientä liikettä. Sitten jos tuntuu, että voit mennä vähän pidemmälle, niin voit suurentaa vähitellen liikerata. Ottaa päätä mukaan. Pää kääntyy aina vastakkaiseen suuntaan polvien kanssa. Ja ehkä otat ulos hengityksen silloin, kun polvet menee lähemmäs lattiaa. Sisäänhengityksen polvet nousee. Se hengittäminen on siinä sellainen lisäelementti, että enemmän kiinnität huomioon sinne lantioon ja lonkkiin.
kun me yhdistetään liikettä ja hengitystä, niin se on mielelle vielä semmoinen 2 apuvälinettä yhtä aikaa, että varmistaa sitä, että ei pysty hirveästi ajattelemaan jotain muita asioita, jos keskittyy sekä liikkeeseen että hengitykseen. Mutta sitten taas, jos se tuntuu jotenkin liikaa, miten se nyt menikään ja kumpaan suuntaan mun piti hengittää, niin voit ihan yhtä hyvin jättää sen hengittää vaan ihan silleen luontaisesti ja keskittyy enemmän sinne lantion alueeseen. Edelleen pysäyttelet liikettä ja polvet ylös. Jalkaterät vähän lähemmäs toisiaan ja nostat polvet koukkuun vatsan päälle. Otat sieltä käsillä otteen ympäri. Kevyesti voit painaa. Hetken aikaa tunne alaselkä. Sinne tulee pieni venytys. Haluat keinotella. Paikoilla voit valita muutama vähän syvempi hengitys. Vähän ne jalat ikään kuin estää, että sen voi ihan sinne alavatsaan hengittää niin paljon. Mutta suunta on kuitenkin sekä kylkiin että alavatsaan laajentumista sen verran kuin mahdollista. Näin sitten laske vasemman jalkapohjan lattiaan, oikein siihen ilmaan ja pyörittelet vähän lonkkaa. Eli polvi piirtää oikealla jalalla ympyrää ilmaan. Tunnet, miten sun reissu pyörii siellä lantion sisällä lonkassa. Sieltä kuuluu jotain ääniä. Teet aika rauhallista, että huomaat tavallaan sen, meneekö se jouhevasti, sujuvasti, onko siellä joku kohta, joka vähän kinnaa. Hetken pyörittelet tähän suuntaan. Ja vaihdat vähitellen toisinpäin. Ja pyörität toiseen suuntaan ja laitat merkille, onko tämä suunta helpompi vai hankalampi kuin se ensimmäinen suunta. Näin sitten pikkuhiljaa laitat jalkaan, laitat oikean jalan siihen lattialle, nostat vasemman ilmaan ja olet taas piirtämään ympyrää polvella. Vasen puoli tuntuu erilaiselta kuin oikea. Lämpötellään se lonkka. Hetken aikaa tähän suuntaan. Ja sitten vaihdat suuntaan. Muutaman kerran vielä pyöräytät ja sitten pikkuhiljaa lopettuit liikkeen, tuot jalan takaisin toisen viereen. Ja tehdään vielä tosiaan takareiden lämmitystä. Ja nosta taas vuorostaan oikein polvi sinne vatsan päälle. Ja ojentamaan sieltä jalkaa rauhallisesti suoraksi ja koukistamaan. Eli voi koukistaa sekä polven että nilkan ja ojentaa taas molemmat.
ensin hetken aikaa näin päin. Ja siellä ojentaessa ehkä tunnet takareiden pienen venytyksen. Ja hoida sitten niin, että sun pysyy nilkka koukussa koko ajan. Työnnät jalkaa ylös kohti kattoa, niin se onkin kantapää edellä, jolloin se vähän voimakkaammin venyttää tuolla koko jalan takaosaa, takareittä ja myös pohjetta. Ja mitä lähemmäs tuot kasvoja jalkaa tänne eteenpäin, etäämmäksi lattiasta, niin tokihan se on sen voimakkaampi se venytys. Jos haluat, voit kädellä tukea jalasta tai antaa käsien vaan olla rentona lattialla. Muutaman kerran vielä työnnä oikein kantapäällä. Menee vähän jalka ja pikkuhiljaa sitten paino toisen jalan oikein tulee lattiaan. Vasen nousee vatsan päälle ja ensin niin päin, että ojentuu sekä nilkka että polvi. Ja sitten koukistuu nilkka ja polvi yhtä aikaa. Jos takareisi ei anna periksi, ojentaa ihan suoraksi asti jalkaan, niin sitten jätät sen pikkusen koukkuun. Ja sitten vähitellen jätät sen nilkan koukkuun. Ja koukista polvea ojennat. Kun sä ojennat ylös, niin työnnä kantapäällä. Tunnet sen jalan takaosan venytyksen siellä pohkeessakin. Ja pari kertaa. Hyvä, niin laske vähitellen jalka alas. Ja sitten täältä ruvetaan tulemaan istuma-asentoon, niin tulet joko kyljen kautta tai otat takareisistä käsillä tukea ja keikatat sieltä ylös. Ja nyt on avattu sekä lonkkia pyöritelty että takareisiä, niin kellaan miltä tuntuu tehdä tästä perusasento eteen taivutus. Olet koukussa, jalkapohjat lähellä toisiaan, aika etäällä lantiosta saa olla. Ja jos tuntuu, niin otat sinne lantion alle pienen korokkeen ja voit ihan käsilläkin kääntää, ottaa kiinni täältä pakarasta, että kun nostaa sitä tuonne ylös ja taaksepäin, että pääset sinne istuinpuitten päälle. Siitä on helpompi tulla eteen taivutukseen. Voit lähteä suoralla selällä hyvin hitaasti valumaan sinne otsaa kohti kantapäitä. Ja otat ehkä tämän apuvälineitä mukaan otsan alle, jos vähitellen sitten selkä pyöristyy. Ja otsalla nojata. Voi juoka palikka juoka kiinni. Ja polsteri. Polsteri voi olla tämän aika pystyasennossakin tai selkä jää tänne ylös. Voi olla sulle tänään riittävä. Se voi olla täällä tyynynä, johon voi asettautua nojaamaan. Haet semmoisen mahdollisimman rennon asennon.
myös polvien alle tarvittavat korokkeet, jos on kovin jäykät noin lonkat, että niitä on vaikea saada rentoutettua, niin polvien alla hyvä tuki ja apu tähän asentoon. Tässä on hyvän asian, mitä jäät sinne nyttelemään. Työtä. Posket roikkuu. Ja kotivat on muuta. Otan hengitystä selän puolelle. Ja alaselkään. Sisähengityksen pikkuhiljaa tehdään lisää tilaa. Selkään. Uloshengityksen auttaa rentoutumaan lisää. Selän kääntyessä sisältäen. Kehon tuntemukseen, hengitykseen. Kilpikannalla täytyy vuorensa sisään. Huomioiden kello menee. Miten taidus voi syventyä vähän vielä. Auttava etelätaidus. Tämä kaikki olemaan rentoutua. Yläselkä. Sitten on tästä vielä perusasennosta semmoisen toukkaa, mikä tarkoittaa sitä, että suoristetaan jalkoja. Voit tehdä vähän, jos olet hyvin niin voimakkaasti eteenpäin-otuksessa, niin pikkusen kohotat itseäsi sen verran, että saat jalat suoristettua. Sitten uudestaan annat selän vaipua alaspäin, niin hetken aikaa pysyt vielä täällä
Perhosen toukka-asennossa. Ennenkin siellä voi olla samaa koroketta. Tai sitten ehkä vaan roikkuu ilmassa. Kädet saa olla jalanjalkojen päällä, missä tuntuu sopivalta. Nilkat reuna. Vähän voimakkaammin tuonne takareisissä venytyksen. Teet siellä hetken aikaa. Nurinkurisesta perhosesta toukkavaiheeseen. Kokea sitä toukasta se perhonen kuoriutuu. Miten kehon kannalta. Toukka asento on voimakkaampi. Jos siellä mielessä perusteltu. Siellä sitten vielä syvä sisäinen. Taloushengitystä. Tue käsillä nyt nostamaan selkää. Siellä ehkä apuvälineitä vähän sivuimpaa ja laskeudut selälleen kyljen kautta tai varovasti sieltä kyynärpäitä tukemaan. Nyt pääset lopulta vuoristamaan jalat ja kädet, rentouttamaan kehon. Tunnet hetken aikaa niitä eteentaivutuksen vaikutuksia. Aika voimakas koko kehon takaosan venytys. Siellä lähtee tärkeät nesteet virtailemaan niissä kohdissa, jossa on venytystä ja joka sitten vapautettiin. Meillä on myös tässä kehon etupuolella ikään kuin paine. Sielläkin tuntuu jotain. Onpa vielä syvä sisäänhengitys täällä. Pitkä uloshengitys. Otti panon ja asentoa. Voit tuoda jalkaterät ensin vierekkäin. Viedä käsiä jo valmiiksi tuonne pään yläpuolelle. Taustella hantapäillä kohti maton vasenta etureunaa. Ja lopulta nostat, jos haluat, voit nostaa oikein jalan tuon vasemman nilkan päälle. Ne jalkaterät ihan tukee toinen toistansa. Antio pysyy kuitenkin lattiassa ja sieltä pieni nosto päästä ylös. Saat käännettyä ylävartaloonkin vasemmalle ja otat vasemmalla kädellä oikeasta ranteesta kiinni. Koko oikean puolen kyljessä ja sivulinjassa sen venytyksen.
Muistele vähän, miten suorana haluat pitää oikeaa kättä. Jos olkapää on kovin tiukka, voit antaa sen olla koukussa. Tai jos se olkapää on jotenkin ihan niin kuin tosi hankala, niin toki voit sitten jättää sen käden tänne alaskin. Ja jos se jonkun ajan kuluttua rupeaa puutumaan, niin höllää sitä sitten. Hengitä oikein kyljen alueelle. Ja vaihdella sitä hengityksen suuntaamista. Joko alemmas kylkeen tai myös kainaloon. Tarkista, että poskut on rennot. Jalkaperät pehmeät. Myös hartioille. Kuvan rentoutta voi olla, että se on vähän haastavaa tässä asennossa. Ainakin tunnustele, että olisiko mahdollista rentouttaa vähän olkapäitä. Nyt hyvä aukisen hengityksiä. Ja pikkuhiljaa rupeaa kyljen alue pehmenemään. Huomaa, että se venytyksen tunne vaihtaa vähän paikkaa. Ja kohta antaa periksi enemmän, niin suuntaa hengitystä sen mukaan. Hetki ollaan täällä. Otetaan syvä sisäänhengitys. Suun kautta puhallat pitkä uloshengitys. Vähitellen siirrät jalat ja kädet takaisin keskilinjaan, tuote kädet alas vartalon viereen. Päästät koko kevään rennoksi. Oikean ja vasemman puolen välinen ero tuntemuksissa. Otetaan jäsenet vaikutukset. Vasemmalla puolella kehoa. Jakaa
ja ottaa ne vastaan. Ja täällä syvä sisäänhengitys. Ja se pitkä uloshengitys. Voidaan käyttää hetkeksi aikaa polvet koukussa vatsan päällä kevyesti sieltä polvien ympäri käsillä kiinni tai tuosta polvista. Ei tarvitse välttämättä käsiä mennä kiinni. Vähän keinottelet. Sitten lasket jalkapohjat takaisin lattiaan, olennat jalat vuoroksi valmistaudut tekemään banaanin toiselle puolelle. Niin kädet on valmiiksi tuonne pään yläpuolelle ja sen jalkaterät voi olla yhdessä ja nilkat koukussa ja kantapäillä. Tepsuttele pienillä askelilla kohti maton oikeata reunaa niin pitkälle kuin menee ilman, että lantio nousee ja sitten ehkä jalan nostetta sen vasemman jalan oikein nilkan päälle. Sen ikään kuin varpaat kietoutuu jalkaterän ympärillä. Nosta vähän päätä, mistä vielä ylävartaloonkin oikein käsi ottaa vasemmasta ranteesta. Ollaan taas banaanimuotoisessa asennossa. On vasen kylki. Saa venytystä. Puolella olkapää on vähän eri olotilassa kuin ensimmäisellä puolella, niin ei tarvitse tehdä täsmälleen samanlaista banaania tänne puolelle, vaan just erityisesti se olkapää. Otat huomioon sen, mikä on hyvä. Saat ihanasti avautumaan venymään, mutta ei ole mitään sellaista kivun tunnetta tai puutumista käteen. Sen mukaan sinun annat vasemman käden suoristua tai koukistua. Tai mahdollisesti se ei mene ollenkaan sinne pään yläpuolelle. Sitten hengittämään vasempaan kylkeen. Suuntaan hengitystä siihen kohtaan, jossa on kaikista tiukimman tuntunen. Ja vähitellen ehkä se olkapää sieltä rentoutuu vähän lisää. Itselle se tarvitsee aikaa siinä, että sieltä lähtee se jännitys vähän irtoamaan. Sitä kasvot, että ne on pehmeät lennokposket. Reukaperä. Kieli suun sisällä ei ole missään jännitystilassa. Enemmän sinne kyljen alaosaan vatsaan tai sitten lähemmäs kainaloa kyljen yläosaan.
Aina hetken aikaa pysytään täällä. Haluatte vielä vähän lentoa olkapäätä, lonkkaa. Hyvä, ota syvä sisäänhengitys. Anna suun kautta pitkä uloshengitus. Purkavalta sentoutut sinne keskilinjaan. Tuot kädet alas vartalon viereen. Päästät asennon. Rentouta koko kehon. Tunne kaikki virtaukset tai kihelmeen. Voimakkaammin kehon toisella puolella. Vähitellen palautua neutraalin olotilaan. Banaanin kaiut sieltä alkaa hiipua. Ota syvä sisäänhengitys. Pitkä uloshengitys. Ja sitten siirrytään taas takaisin istuma-asentoon joko kyljen kautta tai nostat polvet koukkuun vatsan päälle, otat takareisistä tukea. Keinahdat istumaan. Ja menetetään vähän etureisien puolelta. Eli poukkista oikein polvi ja jos se on hankala asento, niin laita vasemman istuimuun alle tyyny tai joku muu koroke. Riippuu taas lonkien luista, että onko se sisäkiertoa, niin onko se helpompi vai hankalampi itse kullekin. Ja nojaudut vähän sieltä käsillä taaksepäin. Joko kämmenet lattiassa tai kyynärpäät. Ja toki voit mennä ihan selälle asti, jos se etureisi tuntuu, tai et saa mitään tuntumaa sinne. Se on selkä on korkeammalla. Ja jälleen toinen vaihtoehto on tehdä sama. Asento vatsallaan maateen. Sieltä koukistaa toinen jalka, ottaa nilkasta kiinni, venyttää etureita tai kylkimakuuta. Otat sirpää ylemmän jalan nilkasta kiinni. Jos tämä on hankala polvelle. Sieltä kuitenkin se on voimakkain, niin tuntuu se etureiden venyminen tälle selinmakuulla. Ei ole kovin pitkään, mutta vielä jonkun aikaa hengittelen rauhassa. Ja se tulee pikkuhiljaa. Niin siellä pikkuhiljaa antaa vähän myöden.
vaihtamaan toisinpäin, eli ei olla mitenkään tällä minuuttitolkulla. Käännät sieltä oikein jalan suoraksi. Painat toisinpäin, eli yhden koroke voi olla oikein istuiluun alla, vasen polvi koukistuu. Ja lähdet hakemaan sieltä taas pientä takanojaa. Ja kämmenen nojaten ja kynänpäihin. Tai koko matkan selin makuulle asti, jos siltä tuntuu. Sitten ehkä se koroke täytyy ottaa pois. Otetaan mahdollisimman rentana. Saa suoran jalan. Pystyy henkitelemään pikkuhiljaa vasemman etureiden pehmentyä. Sitten missä tahansa niistä 3 versiosta selinmakuulla tai vatsanmakuulla tai kyljellä. Se ei pysty jos on ihan selinmakuulla, niin pystyt paremmin pitämään rentana hartiatkin ja niskan. Muuten joutuu vähän kannittelemaan käsillä. Tämän takia ei ole täällä liian pitkään. Muutamia yrityskierroksia kuitenkin. Käänne sieltä asentoa rauhallisesti. Puolistat vasemman jalan. Ja jos haluat tässä vaikka vähän ravistella, hötkytellä jalkoja, siirrytään nyt sieltä etureidistä vielä vähän tänne lonkakoukistajan alueelle. Tullaan konttausasentoon. Ja sieltä oikea jalka tulee oikein käden ulkopuolelle, niin sinne eteen. Ja vähitellen lasket lantioa alemmas. Vasemmassa lonkankoukistajassa venytyksen. Ranteille on hankala. Tuleeko vähän kehon painoa tulee sinne käsien päälle. Kyllä. Puolistaa ranteille, pistää nyrkit lattiaan. Voit laskeutua täälläkin kynänpäitten varaan, jolloin se on vähän voimakkaampi myös tänne etujalalle. Tai nostat kyynärpäät polven päälle. Ja noin siinä. Jos olet täällä kämpenet lattiassa, voit myös kokeilla avata etujalan polven sivulle. Ja se vaikuttaa tähän asentoon. Ei myöskään tässä asennossa ole tänään mitenkään kovin pitkään. Sen verran, että vähän saadaan lonkankoukistajaa rentoutettua.
ikäinen asento. Vähän hikoilutta. Mitä harvoja, että niin joukon asentoja voisi olla ja lämmin olla keho. Kolme syvää sisään ja ulos hengitystä. Tavallaan keho kunnolla ulos. Toinen ja kolmas. Sieltä takaisin. Ottaa asento rauhallisesti. Se voi tuntua herkältä, niin se miluinen. Ja käydään hetki täällä lapsen asennossa. Voit valita, että pidätkö polvet lähempänä toisiaan vai vähän etäämmällä. Siirrät lantioon kantapäiten suuntaan ja annat otsan laskeutua. Sinne lattiaan asti tämmöt lähtee kuin tyynyn otsan alle, jos ei ylety. Ja nyt saa jäädä vennosti sinne lattialle. Ja hetken aikaa ne lonkankoukisteet pääsee siitä venytyksestä ihan niin kuin se toiseen äänenpään koukistuneeseen asentoon. Siellä on muutamia hengityksiä. Ollaan konttausasentoon ja tehdään käänne toisellekin puolelle. Vasen jalka tulee eteen. Tässä on aina sitä jalan, että miten pitkälle jalka tulee eteen. Siirrät, ehkä tarviiko siirtää käsiä vähän käsien paikkaan. Riippuu vartalon mittasuhteesta. Löydät sieltä sellaisen sopivan venytyksen oikein puolella lonkan koukistajalle. Annat lantio laskeutuu alaspäin roikkumaan sinne. Toki tässäkin voi pistää myös, jos sulla on bolsteri, niin se on aika mukava apuväline pistää tuonne lantion tai etureiden alle, jolloin se on huomattavasti lempeämpi se asento. Jos on oikein älyttömän tiukat lonkankoukisteet, niin voi olla, että se on niin tuskallista olla siellä, että se jotkut pienet tai tyynykasa tuolla etureiden alla voi olla tarpeen. Ja samoin tällä puolella käsien asento. Sopiva versio. Nojailet joko kämmeniin tai nyrkkeihin tai kyynärpäihin. Voit myös nostaa kyynärpäät sinne etureiden päälle. Nostaa selkää ylemmäs. Voit antaa polven vähän kallistua. Etujalan polven avautuu vähän sivulle. Hengittelet siellä ja annat sen oikein puolen lonkan koukistajan pikkuhiljaa pehmeätä. Tämä on pieni taakse taivutus selälle. Kehon etupuoli venyy. Vastapainona sille, että istutaan työpäivän aikana
selkä pyöristyneenä lonkan koukista ja koukussa, lonkat koukussa. Vielä muutamia syviä sisä- ja uloshengityksiä täällä. Jos on oikein tosi hankalalta tuntuva asento, niin semmoinen kunnon uloshengitys voi auttaa. Ja puhaltamalla voi puhaltaa kehon jännityksiä ulos. Vielä yksi syvä sisähengitys. Pitkä uloshengitys. Ja sitten rauhallisesti sieltä nostat lantiota ylös. Siirrät etujalan takaisin konttausasentoon. Ja tehdään vielä jalkapohjien venytys tästä, kun ollaan sopivasti konttausasennossa. Käännät varpaat, väkiät alle ja sitten lähdet siirtämään lantioon sinne taas lähemmäs. Kantapäin ja kädet tulee polvia lähemmäs. Joko vähän olet siellä etunojassa, voi olla, että tuntuu jo jalkapohjissa ihan riittävän venytys. Niin vähän nojailet sinne lattiaa vasten. Tai jos ei tunnu mitään, niin sitten nostat selkää suoremmaksi. Paino tulee silloin voimakkaammin jalkapohjaan tai tuonne jalkatervien päälle. Se on aikamoinen se venytys siellä. Myös vaihtaa asentoa. Vielä hetken aikaa pysyä täällä. Laittaa syviä sisä- ja uloshengityksiä. Sen auttaa sinua kestämään se epämukavuus. Tekee todella hyvää koko kehon takaosan niille lihaskalvojen ketjulle, joka lähtee ihan sieltä jalkapohjasta. Vielä muutama hengitys täällä. Jopa antaa vähän periksi sinne jalkapohjan kireille. Hyvä sitten sieltä lopullisesti konttausasennon kautta. Annat nilkkojen ojentua ja siirryt kohti selinmakuuta. Ja sieltä vielä hierot molemmille puolille. Ja viimeisenä asentona. Eli kädet voi tulla sivulle T-asentoon. Nostat oikean polven vatsan päälle ja kierrät sitä vasemmalle kohti lattiaa. Polven alle voi laittaa tyynnyjä tai jonkatiiltä, jos haluaa. Pää kääntyy kevyesti sinne oikealle. Ja se toinen jalka voi olla vähän koukussa tai ei tarvitse mitenkään täysin suorana. Sitä pitää olla ihan rento. Vasen käsi voi ehkä tulla ottamaan pienet vähän kevyesti otteen tuosta oikeasta polvesta, jolloin se vähän painaa sitä lisää, syventää kiertoa. Jos se tuntuu, se on ihan ok. Ja hiivittele tänne. Annat oikean puolen
rintakehän avautuva. Tunnet myös ehkä siellä käsivarressa venytyksen. Ja selän kierto. Tuntuu myös pakavissa riippuu vähän mikä on päivän olotila. Tarkista, että leukaperät on pehmeät. Käsi alkaa puutua pistelemään, niin höllät sitä vähän tuolta tänne alemmas. Jos haluat vähän vielä vahvistaa tämän rintakehän käsivarren venytystä, niin siirrät vähän yläviistoa enemmän. Ja sitten alkaa hengittele. Ja 3 syvää sisään ja ulos hengitystä. Kolmas. Sitten käden otteen sieltä irti ja toisen tai oikean jalan suoristua alat sen rimmakulma. Otat kädetkin alas vartalon viereen hetkeksi. Päästä jo rennoksi ja tunne oikean vasemman puolen ero. Sen virtailu pienenkin. Ja kylmiä tai lämpimiä aaltoja. Mitä ikinä siellä tuntuukin juuri tällä hetkellä. Vielä syvä sisäänhengitys. Pitkä uloshengitys. Sinne puolelle tekee kiertoa. Vasen jalka nousee polvi vatsan päälle, kädet on T-asennossa sivulla. Ja sitten polvi kiertää sinne kohti lattiaa. Jos tarvit jalkaterän tai polven alle tyynyä. Ja oikea käsi voi tulla vasemman polven päälle kevyesti painaa. Sen jää suoraksi, tunnet venytyksen siellä vasemman rintakehän käsivarren alueella. Pää voi kääntyä kevyesti vasemmalle. Suora jalka. Ei tarvitse olla ihan suora. Oikea jalka ja rentaa. Astot rennat. Hartiat rennat. Pitkät rauhalliset hengitykset.
Nopea menee vähän lisää. Nyt tässä vaihda vasemman käden asentoon. Alemmas tai ylemmäs. Kyynärpäätä enemmän koukkuun tai enemmän suoraksi. Kääntää täällä vielä syvä sisäänhengitys. Pitkä uloshengitys. Vapauttamaan asentoa rauhallisesti. Sen makuulevat vielä pieneksi hetkeksi tuoda polvet koukkuun vatsan päälle. Haluat ottaa siellä jalkapaketin halaukseen. Nostaa jalat kohti kattoa. Sitten viparita karani-asentoa. Nyt sä olet kevyesti koukussa. Vilkat remmät. Miten sieltä vesikutouksen lailla jalkakeristä kehon nesteet virtailee kohti lantiota. Muutamia hengityksiä. Voit jäädä sinne pidemmäksi aikaa. Jalat voi olla seinää vasten. Ja alueen pään alueella. Pieni tyyny. Tai taiteltu vilkki. Sitten me ehkä kohdistetaan polvet, annetaan jalkapohjien tulla lattiaan ja siirrytään loppurentoutukseen. Otat peittoa päälle. Viivasikkia jalkaan. Nyt ulosi mukavuksi lämpöiseksi. Ottaa tänne polvien alle. Oketta. Savasanaan. Tai johonkin muuhun loppurentoutusasentoon. Sitä irti harjoituksesta. Kokea rentoutua. Sulje silmät, rentouta kasvot. Mennä hartia. Sydämen alueen pehmentyä. Vatsa rento. Koko lantion alue. Rento paino. Rentoudettu alue. Lantiosta jalkoihin. Aina sinne varpaisiin asti. Jalkan rentouden alun hartioista. Käsivarsiin.
päivästä. Helpomiksi virtaa levyillä. Vanhoilla. Kannattaa näyttää. Syventävä hengitystä tuonne punavirtaus siellä, missä sisähengityksemme saa liike. Nyrkien liike, kun sä hengität sisään ja ulos. Liikuttele sormia ja varpaita. Pyörität ranteita ja nilkkoja. Syvän sisähengityksen venytät kahteen suuntaan pituutta. Ja ulos hengityksellä näet kääntymään toiselle kyljelle. Hetken olet siellä kylkimakuulla silmät suljettuna. Nyt olotilaa. Kehon tila, mikä on mielentila. Ja sitten rauhallisesti istumaan. Mennät selkään suoraksi, rentouta hartiat, niska on pitkä, kasvot rennot, pieni hymy huulilla ja tuot kämmenet yhteen sydämen eteen. Leuka kääntyy kohti kaulakuoppaa. Kiitä itseäsi tästä harjoituksesta. Ja kiitä kanssajoogea, jotka jakoi rauhallista yin-joogan energiaa sun kanssa tänään. Kiitos, että sain ohjata. Kiitos. Rauhallista illan jatkoa. Kiitos samoin. Kiitos. Kiitti. Kiitos. Moikka.